lupa. Piti olla lupa, että pääsee varuskunta-alueelle, kun sieltä ulos lähti. Turussapa sanottiin, että tänään on lupapäivä. Mm. Ei sanottukaan lomapäivä, sanottiin lupapäivä. Istuin sen linja-autossa ja se oli se ensimmäinen viesti varmaan aamulla, mikä tuli uutisesta. Niin löytyi, kierrettiin ympäri. Ei löytyi. Vaara on näkymätön. No, kaunis päivä ja sitten samaan aikaan se ajatus, että mitä viime yönä tapahtui. Meille saa tulla aina. Senaatintorin poikki. Antaa sen merkin, että nyt kaikki vaihtuu.